Moi kaikki, tänään me tehdään video mun kaverin kanssa. Tilatkaa kanava Axel W ruotsiksi. Älkää valittako, se on ruotsiksi, mut nyt alkaa trendit, mut ei siis syödä jätskit. Tässä kovat, että nää suojaa tosi hyvin, että sun tääkä sormet ei venny. Veskalla ei mitään maa. Nyt otetaan ylärimaskapa ja vedetään sanomaan. Ja tää veti mulle ihan sikatiukaks ton crossbar challengein. Yeah. Mut jos toi olis... mun pallo oli niin löysä, et sillä on aika helppo vetää yleensä. Niin mä, se melkein. Mun pitäis lähteä parturiin, mut heippa! Pitäisikö munkin lähteä parturiin?